Tervetuloa kanavalle näin ystävän päivän merkeissä. Ja mulla on YouTubeen paras ystävä täällä, eli Petteri Kallonen. Tervetuloa, Petteri. Are you Damn. Uh. Kiitos taas. Ei nyt enää. sä et voi enää kutsua, että mä oon vierasta, kun me tehdään aina videoita yleensä yhdessä, niin ehkä kollega. Eikö mä sanonut ystävä? Niin Sanoit yleensä kielessä. sanot vieras. Sanoinko mä vieras? Okei. ei, ei, ei kun yleensä sanot vieras. Mutta joo, mä yleensä kielessä sanon, kielessä. mutta nyt mä sanon, että tämä on ystävänpäivän kunniaksi. Ystävän. Kyllä, kyllä. Miten hommaan tuota, ystävänpäivä onko tullut paljon, paljon ystävänpäivä toivotteluita tai oletko saanut kukkia? <lipi> kukkia ei ole tullut, kukkia ei ole annettu. se ystävänpäivä toivotukset sosiaalisen median kautta yleensä niin kuin menee nykyaikana ainakin itse, itselläni ja ei se itselleni ehkä niinku ole mitenkään poikkeava päivä ainakaan tässä kohtaa vielä, mutta tota, mut, mut, just niin, niin. Niin, senhän se tiedät, että tämä on tämmöinen, onko se nyt Valentine's Day tuolla USA, sieltähän se on lähtenyt liikkeelle ja ei mullakaan se sen kummin ole. Mä olin lähinnä käynyt tykkäämässä, kun joku on pistänyt ystävänpäivätoivotuksen, mutta en ole kerinyt, mä oon tehnyt nyt tuolta, tuolta, tuolta Merite, jos kiistä videoita, niin mä en ole kerinyt, kerinyt paljon edes vastailemaan niihin, mutta tuota, hei, toivotetaan tätä kautta kaikille meidän katsojille, molempien kanavojen katsojille ja muillekin kaikille, niin hyvää ystävänpäivää. Niin, ehdottomasti. Mitäs ystävät sulle merkitsee hyvästi? Ystävät on, on se on hirveän tärkeä asia, niin ystävät ja ja tosi ystävät on tärkeitä, ja, ja niitä ystäviä löytyy yleensä harrastuspiireistä eniten. Mm -hmm. mm -hmm. Facebook-ystäviä tuttavia mulla on paljon, ja kaikkia mä en edes tunne kunnolla. Mm -hmm. Toiset on politiikan kautta, toiset on harrastusten kautta ja niin edelleen. Mm -hmm. Mutta aina ystävät on tärkeitä. Mikä sun ystävätilanne on? Siis no, ystäviä on, on hyviä ystäviä ja totta kai välillä on hyvä pitää silmät auki, että ketkä oikeasti on hyviä ystäviä. Ja myös se, että sitten kun tulee näitä hyviä ystäviä, niitä on, niin niistä myös pitää huolta, että, että antaa niille ja ne luultavasti ottaa sullekin niin kuin, positiivista ja hyvää energiaa kuuntelee ja auttaa ja näin poispäin. Et kyllä niin kuin ystävistä pitää huolta pitää ja niitä pitää kohdella silleen, miten. Joo, tosi, tosi ystävä on semmoinen, että se kuuntelee puolissaan. Mm. Ja mulla on tietysti nyt, kun on ollut nämä sytostat. Mieti, mieti anteeksi anteek, mä mieti vaikka tätä sun youtube kanavaski periaatteessa, tai meidän näitä juttuja, niin... Me ollaan tehty näitä melkein kolme vuotta, mä olen tehnyt melkein kolme vuotta tätä hommaa, ja me ollaan juteltu aika paljon kaikkea politiikkaa, kaikkea urheilua, ja sitten ollaan menty välillä henkilökohtaisiin asioihin, niin kuin me ollaan käyty mun parit, parisuhde kukoistukset ja erot läpi täällä YouTubessa ja sit me ollaan puhuttu, ties mistä sulla on ollut omat henkilökohtaiset jutut, mistä sä oot puhunut, niin se on niinku, me pystytään ystävinä, me ei ole pelkästään kollegoita, me ollaan ystäviä Eskon kanssa, me pystytään puhumaan ja sit me pystytään puhumaan myös aika avoimesti joistain asioista. Kyllä, kyllä, kyllä. Sen takia mä mainitsinkin nyt, koska mä oon tullut niin sanotusti kaapista ulos. Ulos, Mitä? Täältä. Tästä mä en tiedä. Ja, joo, sitä juttujen kanssa. Kyllä mä sanoin sitä, mä laitoin Twitteriin sen, että, että mulla on, on, on sytostaattihoidot mun menossa ja tuli, mä en ole käynyt viime hetken tilanteita katsomassa, mutta mä pistin kaksi eri, eri tuota twiittiä sinne, kertoin tästä omasta syöpätilanteesta ja sytostaattihoidosta ja sain huikeasti vastauksia. Sitten mä pistin toisen semmoisen twiitin, että mä kerroin, että, tai kysyin, että mitä jos sinulla todetaan syöpä, onko se katastrofi, entä jos sun läheiselle todetaan syöpä, onko se maailmanloppu ja niin edelleen. Mm. Viimeis, kun katoin sitä kaksi-kolme viikkoa taaksepäin, niin 15 000 katselua ja tuota, niitä vastauksia oli niin paljon, että mä kaikkiin pyrin vastaamaan. Ja mulla meni kuusi tuntia siihen vastaamiseen. Muuten tuli mieleen, jos puhutaan vaikka pahasta sairaudesta, niin toi, toivoisitko sä, että se, semmoinen tulisi sulle vai jollekin todella sun läheiselle ihmiselle? Siis paha sairaus vai? Niin. Että tulisi. Tietenkin mä toivon, että ei kenellekään tulisi, niin, mutta... Tuota... Niin. Mä t... niin kuin, tiiäksä, että on vanha sanonta, että ottaisitko luodin kaveri tai jonkun puolesta, että, tai ajattelisitko sille, silleen, että okei, mieluummin mulle kuin tolle? En, en mä sillä lailla, ei pysty ajattelemaan, mulla on sentään niin monessa kohtaa niitä syöpiä, ja nyt ei tiedetä, että... Siis niin, mä, mutta mä se tiedän, oli äh... semmoinen niin kuin... Joo. En, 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 en aivan liian vaikea mennä tuohon, koska, mm. koska mulla niin oikeasti on, niin mä en voi niinku ajatella, että, että mitä jos mä luovuttaisin ne sulle tai, tai jotain muuta, ei, niin, ei niin, voi niin, ajatella. Niin, niin. Mä, mä, niinku, mä niinku kärsin omalla tavallaan, mutta mä taistelen omalla tavallaan vastaan. Ja tuota, mä tiedän tuossa, mä teen varmastikin uuden sytostaattivideon tuossa, reilun viikon kuluttua, koska kun mulla on ne seuraavat, seuraavat, hoidot ja silloin mä saan tietää, mikä on puolimatkan Grovin TT-skannauksen tulos. Hei kuule, vaikka me nyt kuvattiin tämä video, muu tuli mahtava kuningas idea, että mehän kuvataan kello kahdeksan tänään tässä illalla toinen video ja se on sellainen video ystäväpäivän kunniaksi, kuinka hyvin tunnet ystäväsi ja me mietitään valmiiksi Okei. Kolme tai neljä Joo, kysymystä, jota me esittää toisillemme, ja sitten tota toisen pitää arvata, mikä se on. Tai vaikka, että mikä on minun lempari tämä, ja mikä, Joo, mikä okay. on okay. Tota, tulisi tuli se sitten sun kanavalle, tai tuli sitten mun kanavalle, tai molempien kanavalle. Joo, selvä. Tämä, tämä, tätä tämä... me ei ikinä tulla lisäämään YouTube-tavat. Suun <laughs> muisto Esko tiedostoissa. <laughs> Joo. <laughs> tota, hei, kaikille hyvää ystävänpäivää Noin. nyt ja muinakin ystävänpäivinä ja joillekin ja monelle ystävänpäivä on joka päivä. Ja tota, mä erityisesti kiitän ystäviäni Taekwondossa, joita on tavannut vuosien varrella paljon. Laskettelussa mulla ei sillä tavalla ole ystäviä, kun en ole laskettelussa semmoisessa seurassa, mutta sitten senioritenniksessä on Sitäkin enemmän ystäviä Et tota, ja muita kaikkia. Kaikille hyvät ystävänpäivät. Palataan näihin sanossa ja vastaavat terveiset. Kaikille hyvää ystävänpäivää. Pitäkää itsestänne ja ystävistänne huolta. Kyllä, juuri näin. Kiitoksia. Pistäkää kanavaa tilaukseen, pistäkää Petterin kanavaa tilaukseen ja tuota, ehdottakaa aiheita. Katsotaan, mitä me taas keksitään seuraavaksi. Kiitos ja moi. Kiitos.